Jarulle soittaa mulle. Se toimii vielä tänään. Perkele. No niin, toimii. Jämät. Jämät, Risu. Perkele. Bullets. Missä on poliisi? No ei, saatana! Ok, missä? Vedas mun niinku eilen perkele! Ai vittu mun löysi mut saatana kun ne päästä mua vittu kun mä vittu saatana. Vittu mä oon juuri vittu mä sinne kertilla saan mennä saatana perkele. Vittu revoltee mun saatana vittu perkele. Vittu olette mun kanssa sinne kärjiselle, niin vittu kun veinas mut mä päässä käänsillä. Hei, katos. Vittu huora! Risu, miss mun jämät vittu? Ei missä jämät on saanut vittu.